Oikein paljon tervetuloa tällaisen teemaviikon pariin. Eli homman nimi on, mä pelaan nyt jokaisena päivänä jotain kauhupeliä ja uppaan siitä videon teille. Nää on ilmaisia kauhupelejä, ei tuu Slenderia, Outlastia, Amnesiaa. Ja tällä viikolla ei tuu myöskään Feed the Beastia, Game Dev Tycoonia, MacPixelia, vaan pelkkiä kauhupelejä. Ja elikkä teidän ehdotuksesta otan pelejä vastaan. Pälä. Pitää muuten katsoa noi äänitasot vielä tässä. Kuinka saatanan kovalla nämä peliäänet on. Ne ei ole kauhean kovalla. Hyvä. Ja ei mitään. Mennään Blast the Roofiin. Mä äsken avasin tää peli jo. Ja niin kun menin peliin, mä kerkäsin alle minuutin pelaa. Mä en siis mennyt yhtään eteenpäin, koska mun piti sensitiviä vaihtaa. Koska se oli todella huono. Siis liian korkea. Mutta tämänpäiväinen peli, hyvää maanantaita tosiaan kaikille. Tämänpäiväinen peli on Transphoria. En nyt muista kuka ehdotti, mutta tää taisi olla niitä ekoja ehdotuksia, mitä tuo Facebookissa luki. Ja anteeksi, että täällä on kauhean valosaa. Mulla tulee silmät kipeäksi muuta, jos olisi valot pois päältä. Alright. Joo, nyt on sensitivi hyvä. Joten let's get ready to rumble! Aim for the head. Ui saatana! R-stä reloada. Okei, hyvä tietää. Eikö olekin todella mukava peli? Joo, teitä on kolme täällä. Niin joo. Kiitos, hei. Mitä? Mitä? Naapurit varmaan rakastaa mua. Okei, mä saan ne kolmekin hengiltä. Sup! Ei kun se oli päässä! Osu päähän! Osu! Ai, sä alat niinku lataa tässä vaiheessa. Mitä sä? Aivan järkyttävä peli. Saatana. Okei, mitä mä menen kyykkyyn? En mä voi mennä kyykkyyn. Vittu! Okei, tätä on kolme täällä. Hei! Eikö nyt muka osu? Damn it. Mitäs sit kun mulla loppuu panokset? Häiritsevää musiikki lakkas. Kai se kuoli. Kai, joo. Wow, mitäs tää? Oi! Surprise, motherfucker. Machine gun. No mulla on jo machine gun. Okei. Aim for the head. Moro! Vittu, te olette rumia! Te olette ihan saatana rumia! Eikä pois! Mä nää mitä! Siinä! Level failed. Tää oli ihan järkyttävä peli! En pelaa enää! Perkele! Anteeksi, että tuli näin lyhyt video. Hyi helvetti! Mutta tosiaan nyt tiedätte, mikä on meininki tällä viikolla. Mä katon tästä heti listalta seuraavan pelin.
tai katon, mä katon randomisti sen, että minkä mä otan. Tekin voitte ehdottaa niitä pelejä, että mitä vois pelata, hyi helvetti. Mutta tosiaan, minäkin, että tässä vaiheessa minä olen Polikkatunteri ja me palaamme seuraavan kauhupelin merkeissä. Hyi saatana. Se on moro.